Me ollaan Jannenkaan täällä Hartwall Areenalla sen takia, että tuossa naapuriaitiossa on pariskunta, jotka on oikeasti voittanut raviristelyjen hytin. Heidät on tuotu tänne katsomaan tänään Jokerien peliä ja kohta he kokee aikamoisen yllätyksen, kun vedetään naamarit päälle ja mennään ihan muina hevosina sinne heidän kanssa viettää iltaa. Joo, lähdetään vähän kyselemään, että onko käynyt raveissa ja miltä kuulostaisi yksi Elite Loppet-reissu. Yes. Katsotaan miten menee. Let's go. Joo! Tykkäättekö te hevosesta? Tykkäättekö te raveista? Mä en kauheasti kyllä ole ravityyppejä. Okei. Onko se käynyt raveissa? En oo kyllä ikinä käynyt. Ethän se silloin voi tietää, että tykkääkö No niin, mutta mä oon joutunut niitä kattoo kotoa telkkarista. Se riittää mulle. Oho. Se on ollut Ruotsissa koskaan. Kattoo ravea. Et varo. Ei. En oo ollut. Okei. Mirva. Niin? Mitäs sä sanoisit, jos me lähdettäis toukokuussa niin Ruotsi, Elite Loppettiin kattoo ravea. Laivalla 3 päivää. Kai me sit lähetään. Kirjoitatko ollut tämmönen? Okei. Voit lukea sen. Aha, no niin. Jes. Oi! Oi! Hei! Toukokuussa sitten No joo. lähtee niin sanotusti niin raviristely kuin sitten ravineitsyskin kerralla. No joo, kai mun täytyy sitten ehkä Muutetaan ruveta sun mielikuva ravisti. raveista. Joo. Se on kaikki aikojen reissu. Ja hei! Cheers. Kiitos kaikille. Kiitos. Joo. Kiva, kun mä sanoin, että mä en tykkää yhtään. Joo. Se on hyvä. Me muutetaan sun käsitys, että raveissakin No on niitä oikeesti ihan kiva seurata. Joo. Anssi Kela, Happoradio, Teflon No niin. Brothers. Aa, 2000 no niin. suomalaista hullua. 3 päivää ollaan laivalla. Onnistui kyllä vedätys, että viikko piti pitää salaisuutta yllä, mutta No en, mä ajattelin, että ne hevoset on ihan normi juttu. Tuo oli hauskaa, kun tuosta naamaristahan ei oikeasti näe yhtään mitään. Niin sit kun mä kysyin, tykkäättekö te hevosista, niin ihan hiljaisesti. Mä ajattelin silleen, että menikö se ohi?